Mene ensin asetuksiin ja valitse sieltä tilit ja valitse lisää tili. Etsi seuraavaksi kohta yritys. Kirjoita tähän sähköpostisi muotoon etunnimi.sukunimi@edu.vaasa.fi. Kirjoita sen jälkeen salasanasi. Ja sitten manuaalinen määritys. Tässä sinun tulee vaihtaa palvelimen nimen. Edu.vaasa.fin tilalle outlook.office365.com. Valitse seuraava ja odota, kunnes puhelin on hakenut kaikki asetukset. Ja valitse seuraava. Puhelimessasi on nyt sekä sähköposti että kalenteri asetukset. Kalenterissa voit vielä valita, mitkä kalenterit näkyvät tässä puhelinsovelluksessa. Sinulla voi siis olla useampi tili ja useampi kalenteri.